Sitten todellakin sanot, että ei saa unohtaa alkoholia. Olet lanseerannut Larsenin XO by JHT konjakin. Miten päädyit tähän? Mä en oikein tiedä. Se oli hieno sattumien summa. Ja Larsenin kanssa oltiin yhteydessä ja ne halusi, että tai ehdotti. Tai en tiedä, kuka siinä loppujen lopuksi siinä pöydässä sen niin kuin asian toi julki, että tällainen voisi olla mahdollista. Kai se jotenkin siinä yhteistyössä syntyi ajatus tästä. Ja tämä oli mulle tosi iso kunnia päästä sinne Ranskaa, konjakin maakuntaa, vähän haistelee ja maistelee ja tutustuu tuohon koko hommaan. Oltiin 4 päivää siellä ja vähän sen päämaistajan kanssa fiilisteltiin ja mä kerroin sille, mistä mä dikkaan ja mitkä on ne asiat konjakissa. Ja sitten me vaan osteltiin sieltä erinäisistä tynnyreistä konjakkeja ja ruvettiin blandaamaan 4. päivänä ja syntyi Larsen XO by JHT. Enää ei tarvi Patarin pienen DMX:n juoda henne siitä, nyt saa juoda omaa konjakkia. Joo. Olisitko koskaan uskonut, että tässä pisteessä ollaan? No en, siis tämä on mulle suuri kunnia. Se räppijuoma, mikä tuossa JHT Mustalammassa kirjassa mainitaan moneen otteeseen, ja se mitä piti vetää oli Hennessy konjakki. Jotenkin se on niin arvokas toi konjakki, niin kuin koko konjakkikulttuuri. Mun mielestä kaikilla tavoin se on jotenkin niin siisti ja tollainen Larsenin tasoinen brändi, niin on hienoa, että saadaan lyödä oma nimi tollaiseen pulloon. Kiitos.